Hola, Aki Esta Raffe. Tervetuloa pitkästä aikaa YouTube-videolle. Mä en oo ollut kuukauteen aktiivinen täällä. Ja voisin selittää miksi. No, yksi syy, ehkä isoin syy on se, että mulla ei ole ollut videoideoita. Ei kerrassaan mitään kuvattavaa. Siis sellaista, että mitä mä kuvaisin. Mulla on vaan semmonen, että joo. Tekee hitosti mieli kuvaa. Mut mitä siis kuvaan? En tiedä. En oo siis keksinyt kuvattavaa. Oon mä mun kaverin asioiden keräilijä. Käykää ottaa haltuun se. Hän ehkä aloittaa joskus YouTube-videoiden tekemisen. En hänestä tiedä, mutta ehkäpä. Ehkä ei. Sitä ei me koskaan tiedä, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Niin hänen kanssaan on kuvannut YouTube-videoita, mutta ne videot on vaan meidän omaan käyttöön. Vaan siihen, että mitä mä ja tämä asioiden keräilijä tehdään. Ja toinen syy, mulla ei ollut kunnon puhelinta, millä mä olisin voinut kupata. Mulla on ollut vähän puhelin epäonnea. Mulla ostin 2 iPhonea ja kummassakin oli akkuongelma. No, molemmat palautin ja nyt ostin siis 3. iPhone. Niin toivotaan, että tää nyt onnistuu tää video. Jos tää tulee kanavalle, niin sit tää on onnistunut video. Ja vähän kameraongelmia oli siinä XR:n kanssa. Mut joo, tosiaan maanantaina ostin iPhone 12, niin nyt pitäis olla ongelmitta. Ja mä oon ollut muutenkin myös kipeänä, niin en mä oo voinut kuulla kipeänä. Koska mä olin vaan sängyn pohjalla, mä en jaksanut mitään muuta tehdä. Plus, että mä oon ollut tosi kiireinen. Mut joo, jos teillä on jotain YouTube-videoita, siis YouTube-videoideoita, joita haluatte, että mä kuvaan, niin heittäkää tuleen, laittakaa kommentteihin, niin mä sitten katon mihin mä pystyn, koska no A, näkövamma ja B, mulla on avustajapäiviä aika raitusti. Mä en välttämättä saa avustajaa kuvaamaan tai ylipäänsä ketään kuvaamaan. Ja se kaikkea mä myöskään täällä mun omassa huoneessa, missä mä kuvaan yleensä mun videot niin voit tehdä. Ollaan myös kuvattu videoita mun kavereiden, on myös kuvannut videoita mun kavereiden kämpässä. Mutta en oikeastaan muualla oo. Ja oon myös kuvannut mummolassa videoita. Ja myös toisessa mummolassa. Mumman ja papan luona. Tai siis mummin ja papan luona. Ja sitten tietysti, no se yksi video oli meikin kokonaan metrossa olemista ja semmoista liikkeellä olemista. Mut joo. Espanjaksi laskemisvideoita ja espanjan opetusvideoita tulee sitten, kun mulla on aikaa tehdä se. Mulla on vaan tää viikko tosi täynnä. Todella täynnä on tämä viikko. Mutta ei kai siinä. Tämä oli tämmönen tosi pikavideo nyt multa vaan, koska mä en oikein tiedä mitä mä voisin enää tähän aikaan tehdä.
Ja dominovideoita mä kuvaan sit, kun mä oon saanut polven kuntoon. Eli mä käyn perjantaina magneettikuvassa polven toki ja semmoista, niin kuvaan sitten, kun polvi on kunnossa. Niin dominovideoita. Ja siis tää on mun eka magneettikuvaustyli ikinä. Semmonen, minkä mä tiedän, että mulla on ollut. Mä en muista, onks mä joskus ollut pienenä magneettikuvauksessa, mutta joo. Ei mitään, se oli Raffe ja ei kun ensi videoon. Moro!